No tervepä taas. Nytpä tulikin käytyä semmosella grillillä taas vaihteeksi, että enpä oo ennen käynytkään. Mutta katsotaanpa ja maistella, että minkälaista evästä sitä tästä paikasta saa. No niin, siinäpä se on boksi. Ja tosiaan kävin nyt tässä Nakkulan grillikahviossa. Mähän on ollut iät ja ajat tässä Nelostien varrella. Onko tämä nyt sitten Rantsilaa tai mikä Siikalatva tämä nykyään taitaa olla. Mutta katsotaanpas mitä löytyy boksista. Jaha. Makkaraperunat. Listalla oli vain makkaraperunat, ei ollut sen kummempia noita vaihtoehtoja annoskoolle. Mutta niin kuin näkyy, niin eihän tämä nyt kovin iso annos taida olla kuitenkaan. Minun mielestä ainakin olisi mahtunut enemmän, mutta maistellaanpas. Hetken aikaa oli boksissa. Ranskalaisissa on kyllä rapeutta on tallella, vaikka hetki oli tässä boksissa. Mutta minun mielestä nämä olisi pikkusen aikaa saanut olla ehkä kauemmin. Tai niin, en minä tiedä. Kyllä nämä kypsiä on. Ihan hyvän makuusia. Joo, tosiaan Nakkulan grillikahvio. Tämä on ollut kyllä kauan tässä. En kyllä tiedäkään kuinka kauan tuommoinen hirsirakennushan se on. Ihan tässä Nelostien varrella. Onko tämä nyt Nakkulan perää sitten tarkemmin? Osoite ainakin oli Jyväskyläntie 302, Rantsila. Tämmöinen pieni tuossa tuo asiakastila. Kahvia näytti myös saavan. Pullaa pannukakkua. Myöskin WC löytyi, joka asiakkaalle oli maksuton. Muille euron verran WC-maksu. On muuten ihan mukavasti suolaa näissä ranskalaisissa. Ja kyllä nämä on ihan hyviä. Makkaraakin on hyvää. Sopivasti paistettua. On Tuo pinta on semmoinen rapea. Sisus on mehevä. Ja on lämpimiä. Siitä plussaa. Hintaa tällä annoksella oli 9,50 €. Täytyy kyllä sanoa, että on kyllä aika kuumiakin nämä ranskalaiset. Minkälaista salaattia tässä annoksessa ei oo, niin kuin näkyy. Tuolla on sipulia tuo. Kurkkusalaatti. Ihan hyvä, että ainakin tuo kurkkusalaatti on tuolla sivussa. Että ei ole lätkästy tuohon päälle. Se lötkistää ranskalaiset aika lailla. Mutta ei tässä muuten ole mitään majoneesiakaan. Mutta olisi tuota sipulia ja kurkkusalaattia kuitenkin enempi saanut olla. Ihan ok. Itse asiassa hyvän makuiset. Maku on kyllä hyvä. Itse asiassa tosi hyvä.
En nyt sitten tiedä kuitenkaan, että onko tämä 9,5 euron kokoinen annos. Vähän tuntuu, että ei ehkä ihan oo. Olen minä paljon huonompiakin makkaraperunoita syönyt. Enkä nyt tarkoita niitä Ranuan keskusgrillin makkaraperunoita. Ne oli joku ihan omaa luokkaansa. Plussaa siitä, että ranskalaisissa on suolaa hyvin. Voisi melkein sanoa, että ne on aikoihin näin niin kuin hyvänmakuisia makkaraperunoita syönyt. Jos ei oteta Kaijon kipsan makkaraperunoita huomioon. Ja tuossa noin kuukausi sitten pikkuoliksen kanssa viimeksi käytiin syömässä, kun kävimme Oulussa. On siitä vähän ylikin kuukausi. Joo, mutta on kyllä. On tässä tuota makkaraakin ihan mukavasti, mutta tuota ehkä kuitenkin 9,5 euroa, niin olisin vähän isompia makkiksia ajatellut. Nyt alkaa vettäkin sataamaan vissiin. Mutta tuota, jotta tämä video ei venähä tämän pidemmäksi, niin tuota, annetaan arvosanaa. Tuosta, no on tuota, no en tiedä. Vähän enemmän saisi olla noita sipulia ja kurkkusalaattia. Pikkusen isompi annos. Niin tää olisi 9,5 euron arvoinen. En tiedä, ei tämä nyt oikeastaan salaattia kaipaakaan. Tämähän on rekkamiesten ja rahtareiden suosima paikka. Niin tota, minäpä annan tälle arvosanaksi tuota. Minä annan niinkin vahvan arvosanan tälle, kun 4/5. Arvosanaa laskee edellä mainitsemani asiat. Erityisplussa suolan määrästä. Joo. Mutta tämmönen tietysti tällä kertaa. Ja eipä tässä tämän kummempia. Minä jatkan syömistä, niin mehän palaamme asiaan, kun aihetta ilmenee. Ja nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.